Hei! Tervetuloa reippailureissulle Antti ja Pekan kanssa. Mennään tällä kyseisellä retkellä Rastikaisen ja Kiernokaisen taakse. Ihan siitäkin syystä, että sieltä on tätä televisiota erittäin vähän tarjolla, joten saadaan tästäkin retkipaikasta sitten vähän informaatiota. Eletään elokuun alkua. Sää tänä vuonna 2024 on ollut Utsjoella äärimmäisen lämmin ja vähäsateinen. Lämpöä tosiaan saisi ollakin, itse asiassa vähän vähemmän, mutta sateitahan me ei välttämättä koko reissulla tarvita. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan. Toivottavasti viihdytte ruudun takana. Alkumatkaa Rastikaissalle päin kuljetaan merkittyä retkeilyreittiä. Retkeilyreitti ohjaa retkeilijä Kiernokaisan ja Rastikaisan väliin, josta lähtee myös niin sanottu Rastikaisen huiputusreitti. Me emme sinne nyt alkumatkasta mene, vaan tähtäämme Baltian rallaa Kiernokaisan eteläpuolelle. Ja lähdemme siitä sitten hiljalleen kipuamaan Kiernokaisan rinteelle. Tämä päivän etappi on oikeastaan yksinkertaisesti paljakkaan pääseminen ja leiripystyttäminen. Rastikaissa, Kiernokaisa ja sitten tuossa Kiernon vieressä pyörämpi kukkula Jorppot nimeltään. Yöpymispaikan etsimistä tästä Kiernon ja Rastikaisen solasta tai sitten Jorppotin ja Kiernon välistä laskevan joen rannalta. Kiernokaisan oman puron putoukset on lähes kuihtu. Vesi on niin matalalla. Käydään silti katsomassa putouksia ja päiväkin saattaa olla pulkassa. Niin jos siitä löytyisi joku kiva yöpymispaikka tuolta järven toiselta puolelta. Kiernokaisan suuntaan valittiin semmonen helppo loiva reitti ja yhtä tällaisen Kiernon puroa ollaan seurailtu tässä. Ja tuolta välistä sitten mennään. Jos Junkersin romu osuu reitille, niin se osuu. Jos ei osu, niin ei osu. Ei lähdetä erikseen sitä etsimään, mutta näillä huudeilla se muistaakseni jossain oli. Tästä sitten edetään aika lailla tasaisesti tonne Jorppottin suuntaan, jotta nähtäis kans vähän sitä puroa, mikä tulee sitten tuolta Kiernon ja Jorppottin välistä. Aika harvoin näkee
tästä suunnasta niin tän Rastikaissan maiseman. On hieno ja jylhä. Täällä on ollut paljon pieniä kauniita lampia ja vesiputouksia ja se sellaista. Keadnokaisan hännälle tultaessa jorppot on jo selkeästi lähempänä. Sekä kuru tuossa edessä, mikä tulee sitten Keadnon ja Jorppotin välistä. Paljakkaa aika lailla niin kivikkoista tässä Keadnonkin edessä. Ja parhain reitti löytyy melkein silmäilemällä. Toki kivikkomerkkejäkin voi seurailla, mutta täällä on myös kivikkoa eri kokosta. Tästä alkaa Jorppotin ja Keadnon välissä olevat lammet. No niin, leiri on tässä Jorppotin ja Keadnokaisan välissä. Tällaisilla pienillä laguunilammilla. Meillä on tossa oma biitsikin. Se ei näy. Olisi kiva käydä uimassa, mutta vesi on pitävän kylmää. Silti on biitsi siinä vieressä. Totta kai valittu. Se vaikuttaa psykologisesti hyvinvointiin. Nyt lähdetään sitten käymään Jorppotin päällä katsomassa maisemia. Välileirin telttapaikka on tuolla alhaalla, missä on noin pienet lammet. Keadno. Ja sitten tätä laaksoa Keadnokaisan takana. Sekä näitä muita tuntureita näkyy vielä tuolla. Ja tästä sitten tonne ylöspäin. Aika mukavasti on tähän noin puoleen väliin tullut. Ja tuolla on sitten toivottavasti huomenna nähdään ehkä, jos on aikaa, niin kaunis vesiputous tuossa kurussa. Katsotaan miten tää muokkautuu tää reissu tässä näin. Sitten huomenna uudestaan. Vesi on todella vähissä myös täällä Keadnokaisan takana olevalla putousrotkolla. Onhan täällä vielä ihan kunnon vesiputous olemassa, mutta vesi on todella vähissä. Tuolta Jorppotin päältä katsottiin, niin kyllä toi niinku näkyvä vesi tonne kivikkoon katoo jo 100 metriä ylempänä. Ehkä kiviä nostamalla sieltä saisi jostain sitten vettä otettua. Tehtyy pienen kuopan sinne ja sieltä otettua. Tässä ollaan nyt vähän kahden vaiheilla huomisen suhteen, että mennäänkö tosta suoraan ylös vai tosta vai tuolta. No niin, sinne tonne päin kun tarkasti katsoo, niin näkyy Kurron noin jyrkänteet tuolla. Ja tossa kohtaa keskellä ruutuu Jorppotti. Tuolla on sitten paistuntureita. Tuolla on joku isompi järvi, vaikea sanoa, että onko se Akujärvi tai Ruktajärvi tai mikä liian järvi onkaan. Siinä olisi nyt Keadnokaisan huippu. Ja sitten Rastikaissa sekä Rastikaissan oikealta puolelta pikkasen pilkistää mastoasema, jos katsoo tarkasti. Ja Rastikaissan jälkimmäiset huiput on sitten siinä.
varsin komeet. Melkein sama kuin niille menee, niin ihan menee Rastikaissa huiputuksesta. Tää reitti tänne Kätnokaisalle on loiva, mutta veemäinen, paljon kiviä. Laakson pohjalla menee joki, joka sitten myöhemmin yhtyy alempana Levajokeen, josta sitten Rastikaissa reittikin lähtee. Ja tässä tätä Rastikaisan ja Kätnokaisan välissä olevaa laaksoa. Muutamat on sanonut, että veden saanti on hieman huonoa. Suosittelen, jos Rastikaissalle menee ja näyttää vesitilanne huonolta, niin laakson pohjallakin on oikein hyvä kulkea jokeen pitkin. No niin, Kätnokaisa on jäänyt taakse. Tuolla näkyy Kurroaive, Kurroluoppalat, Kurrojavri, eli järvi tässä edessä. Ja tässä Kurrojärven kohdalla tällaiset niemen kärjet, tällaiset saappaan muotoiset, niin siitä kohtaa tähtäillään alas tästä tänne laaksohon. Nyt tultiin tekemään ruokaa Kätnöhyttalle. Pieni autiotupa Kätnokaisan ja Rastikaisan välissä. Rastikaissa tuolla vähän kauempana toi päähuippu, kakkoshuippu tossa suoraan järven yli katsottuna. Tuolta tultiin ton matalemman pahdan välistä, laskeuduttiin tähän ja tosiaan kierrettiin se. Ja me tultiin sieltä niinku tuolta Kurroluoppalat, Kurrojärvi laaksosta käsin. Sää on taas tämmönen oikein hyvä. Ei tuule liikaa. Jorppotilla oli varmaan ehkä pahimmat tuulet laskeutuessa. Muuten on ollut aika inhimillistä. Jotain pientä vesipihkua ollut reissussa. Huomenna lähdetään sitten katsomaan Rastikaissa. Ensimmäisenä päivänä, kun olisi Rastikaissalle olisi ollut mahdollista mennä, niin tuossa vaelluskollegani sai sen verran vahva flunssan, että siirsimme Rastikaissalle vierailupäivää. No onneksi samalle oireilupäivälle osui sitten ainoat kovemmat sateet. Ja onhan tässä sitten tietysti toi toinenkin tekijä ihan sumurakassa, kun ei viitsisi Rastikaissalle lähteä vierailemaan. No. Tänään käydään siellä, jos käydään, ja reissu on ollut jo muutenkin ihan täydellinen. Retkeilyreitin kohdaltakin on hienot maisemat Rastikaissa ja Kätnokaisa väliseen laaksoon. Vesi on todella matalalla. Näkyy paljon tummapohjaisia puroja, mitkä on ihan karttaan merkitty, että niissä voisi vettä olla. Ei ole. Tälleen kuivakeli aikaan, niin saanut kyllä olla aika tarkkana. Mökki näkyy edelleen. Tonne kun katsotaan ihan tarkkaan, niin järven vasen laita jälleen. Eli sama suunta. Tästä ollaan suoraan tultu järveltä kohti Rastikaisaa.